Kyllä se on tämä oppilasryhmien ja oppilasjoukon monimuotoistuminen. Meillä on tunnetusta syistä nyt Suomessakin paljon maahanmuuttoa, mutta ilman sitäkin niin oppilaiden taustat ja, ja heidän elämänvaiheensa ovat johtaneet siihen, että heidän, heidän tilanteensa vaihtelevat niin hyvin paljon ryhmän sisällä. Ja Tämä yksilöllistäminen, mikä on kovin tärkeää ja hy hyvä tavoite, niin se on kyllä tosi iso niin kuin vaatimus opetukselle. Ja, ja, ja kun niin kuin oppilaiden elämänpolut ovat erilaisia, niin se on suurin, suurin kysymys mielestäni.